Morjesta päivää vaan täältä VHS Finlandista. Tein tätä videoa nyt poikkeuksellisesti keskeltä lattiaa, koska mulla on tää mun pöytä on tuolla huoneen kulmassa, koska mulla on tämmönen HTC Vive virtuaalitodellisuuslasit ja siihen kuuluva tukiasemat ja sen mukainen tämmönen room scale virtual reality ympäristö, joten pöytä on tuolla, mutta niin kun ne on varsin näppärät lasit kyllä, että siellähän on virtuaalimaailmassa vaikka niin kuin kiva sitten katsella vaikka VHS-elokuvia. Toimii. Voi pistää vaikka useamman ruudun siihen ja pyörittää oikein kunnolla virtual desktopin kautta sitten useampaa VHS yhtä aikaa. No, mutta se ei ole tämä videon pointti, vaan pointtihan on tietysti näissä videoissa aina tämä saapuneet paketit. Katsotaanpas nyt sitten, mitäs on tällä kertaa tullut ostettua. Joo. Hanoi Hilton. Joo. Mä ostin siis tämmöteen Huutonetistä tätteen paketin, missä oli 4 filmiä. Hanoi Hilton löytyy kyllä jo. Oon siitä kansista skanninkillä pistänyt tonne mun sivuille, että tämähän on tuttua kauraa. Erittäin paljon leikattu ja siis todella vastenmielistä amerikkalaista typerää propagandaa siitä, että kuinka Vietnamin sota oli oikeesti niinku ihan jees. Joo, Michael Moriarty pääosissa. Kannattaa katsella, jos pitää typeristä propaganda-elokuvista. Sitten, seuraava oli kans Cannon tuotantoa ja oi, Amerikka 3000. Tää oli oikeastaan se suurin syy, miksi mä tämän paketin otin, tän oikeastaan ainoa syy. Halvalla lähti paketti ja siis Amerikka 3000 oli yksi näistä. Ja tämähän on kohtalaisen harvinainen nauha, että on nähnyt tätä menevän parilla 30 tuo Huutonetissä, mutta nyt lähti halvemmalla. Itse elokuva olen nähnyt, mulla löytyy tuolla DVD:llä tämmönen, minkäs julkaisema se nyt olikaan, en tiedä, mutta jenkkiläinen DVD, missä on monta muutakin leffaa. Aika keskinkertainen post-holocaust-filmi, vähän tämmönen komediallinen ote tässä on, vähän turhan letkeä meininki ollakseen kauhean kiinnostava. Ja siis siitäkin kertoo jotain, että en muista juuri tästä mitään, mutta niin kuin hei, tsiikakkaa, kui hei, siisti kansi tässä on, ja tämähän on aina laadun tae. Kyllä, Amerikka 3000, kannon hylly. No, nämä loput on kyllä oikeastaan roskiskamaa, mutta ei kun hei, mitäs mä hulluttelen siis niinku hetkinen. Siis juu, Salem Slot. No niin, hei, mä en ole ikinä nähnyt tätä leffaa. Larry Cohenin leffa. Ja kuulemma useat ihmiset tykkää tästä. Ja siis niinku joo. Eikö tämä perustunut Stephen Kingin johonkin juttuun, mutta joo, kyllä, characters created by Stephen King. Joo, hei, tämä haluan nähdä. Jostain syystä on vaan jäänyt väliin. Harmi vaan, tämä kyseessä on pienikoppainen Warner Brosin julkaisu, mutta niin kuin, ei kai se nyt anneta haittaa, koska siis se tuli nyt tähän kaupan pielisiksi sitten tässä. Joo, odottamaan katselua tuokin sitten. Joo, no näytetään nyt vielä tämä, ei vittu, roskiksen menee, hyi helvetti, spavn, hyi saatana vittu. Semmatteet oli tällä kertaa. Meitsi laittaa nää päähän ja lähtee katsomaan VHS huippumoderna videot virtuaalitodellisuuteen. Morro!